Kostamo. Eturivistä myöskin Niklas Ajo, Matti Kiiveri. Toinen rivi Samuli Sahala, Emeli Lahti, Jerry Soini. Kolmannesta rivistä Joakim Niemi, Joel Suurhasko, Teemu Teräntö. Jo heti lähdöstä tiedettiin, että kärkikamppailu tullaan käymään Erno Kostamo ja Niklas Ajon välillä. Olihan jaossa SM-pisteet, joilla oli suuri merkitys Suomen mestaruutta ajatellen. Kärkipaikan on ottanut hallitseva luokanmestari Erno Kostamo. Kakkosena Niklas Ajo, kolmantena Matti Kiiveri, neljäntenä Emeli Lahti, viides Samuli Sahala, kuudentena Jerry Soini. Kostamo ja Ajo käyvät kovaa kamppailua kärjessä ja kasvattavat eroa seuraavana tuleviin. Kolmanneksi nousee tässä Samuli Sahala ohittaessaan Matti Kiiverin. Viidentenä seuraa tilannetta Emeli Lahti. Toisella kierroksella Erno Kostamo on pistänyt kaiken peliin ja tehnyt hieman eroa kakkosena tulevaan Niklas Ajoon. Paluu suoraan jarrutus Ernolla pitkäksi ja kärkipaikan ottaa Niklas Ajo. Niklas Ajo nyt kärjessä. Erno Kostamo on aloittanut hurjan taka-ajon, joka palkitaan uudella luokan rataennätyksellä, joka kirjoitetaan lukemin 1.28.56. Kierroksella 11 Erno Kostamo nousee hetkeksi kärkeen, mutta Niklas Ajo kuittaa uudelleen kärkipaikan itselleen. Erno Kostamon raivoisa yritys päättyy kaatumiseen kierroksella 13. Tämän jälkeen Niklas Ajo ajaa voittoon 15 kierroksen kilpailussa. Konerent GP 125 luokan voittoon Niklas Ajo. Kakkosena Samuli Sahala, kolmantena Valtteri Patronen, neljäntenä Joakim Niemi, viidentenä Jerry Soini, kuudes Eetu Kauppila, seitsemäntenä Teemu Teräntö, kahdeksantena Siim Sander Rooba. Tämän voiton ansiosta Niklas Ajosta kruunataan Suomen nuorin road racing mestari kautta aikojen. Niklas, tänään voittoon ja Suomen mestaruuden, varmaan hienot fiilikset. Joo, on tosi hienot fiilikset, että kisa meni oikeastaan tosi hyvin, että pääsin, oliko ekalla vai toisella kierroksella siitä kärkeen ja sitten pidi hetken aikaa Ernon perässä, mutta sitten pääsin Ernon pariksi kierrokseksi ohi, mutta sitten minä menin taas siihen ykköspaikalle ja sitten ihan lopussa niin Erno kaatui tuossa jossain vaiheessa ja sitten mä ajelinkin ihan rauhassa loppuun, koska tiesin, että jos voitto tulee, niin Suomen mestaruuskin varmistuu.